Ciao, mun nimi on Siim Liivik, a.k.a. Märkä Simo. Käydäs tsiikaamassa, missä mä tuun tekemään mun uutta Wet Show-sarjaa. Jes, jes, perillä ollaan Vilhelmin nakkikioskilla ja evästä huolehtii nakkikioskimestari Jame. Morjens. Eka Wet Show on nähtävissä kuultavissa 19.5. Silloin vieraana on Ville Leino. Laita Vilhelmin Insta-seurantaa ja tilaa Wet Show YouTube-kanava. Tervetuloa messiin, let's go!